Tervehdys taas. Joo, isä tuli käymään tossa. Mä lopetin kun piti mennä avasilovi. Se vähän näytti vihaiselta siinä kohdassa, niin mä ajattelin, että vähän parempi men avasilovi. Joo, katos, täällä on tapahtunut tälleen, mä oon tehnyt täällä. Tossa kohdassa, kuten ehkä näette, siinä on tummat tommosia, eli tai murusia tollasta. Tuo töpseli tossa, niin se teki tänään. En rikkonut tahallani sitä. Joo, aamulla, kun mä ajattelin tehdä itselleni puuroa, mut kun nyt aletaan 2010 lukuu jo, niin tein sitten sen mikrossa, niin ei sille muut kun venyttelee tai joogaa tai käy lenkilammusi, mut mä kannan mikroi. Voin sanoa, että tuo ei oo mikään kevyt laite. Se on ihan sairaan vanhakin. Näin sairaan vanha. Kyllä mä oon vanhempi. Joo. Kävin lenkillä noin 45 minuuttia. Rapiat. Mä repäsin ittekin. Voin sanoa, että kun mä menin nukkumaan, niin oli vähän epäaitotilanne siinäkin vähän silleen, että mitä vittua on tapahtunut. Joo. Niin ja sit tapahtui silleenkin, mä vähän pysy paikallani tässä, että mä pyörin ympyrää. Mä ihan eilen kun mä tän tulin, niin siis ennen kuin mä se viime video kuvasin, niin kun mun isä toi mut niin siis tuo lukkokin meni rikki. Se lukko siis, ovilukko kyllä, niin voi sanoa, että mä rikon täällä kaikki niinku, mä ihmettelen mitä mä seuraavaksi rikon. Siis mun isäni niin se korjasi kyllä se lukko, että kyllä se toimii vielä, että ihan turha tän tullut murtautumaan, että lukko toimii taas. Se on vähän jäykempi se lukko vaan, et ei mitään muut. Joo, ei mitään, mä oon syöttänyt kissaa ja kävin Hesessäkin, niin mä sanoin, kerran näytinkin se video. Joo ja tää on vähän ahdistavaa kyllä. Ei sitä on ihan kiitettävän kokoinen tää kämppä. Niin tää ei oo silleen mukava olla. Tänäänkin varmaan käy lenkillä, ehkä kävele vaan. Saatana, pohkeet on kipeät kuin mitkäkin. Siis olen urheilija nuori. Niin jo, tälleen loppuu vaikka terveisit tolle. Mikäs tämän tyypin YouTube-akkoontin nimi olikaan, käyttäjän nimi olikaan no en nyt muista, mutta Eetu, kun sä varmaan katsot tätä Haters Gonna Hate. Ei sunkaan hiustyylillä saa mitään naisia. Saatana. No ei kyllä tälläkään, mutta no niit. Muita ongelmia. Mä varmaan lopetan tällä kertaa taas. Näkymisiä ja näkymättömiä.